No niin ja morjesta vaan kaikille ja tarkoitan tulee uutta virta tässä videossa pelata kerran FIFA 22. Ja tämä tullaan tosiaan pelaamaan tai testaamaan tai laittamaan tiimi mitä ikinä, niin laittamaan kolme pelaajaa tai oikeastaan tulla testaamaan niitä. Eli ekana on kaksi, oikeastaan kaksi on ne mitkä tässä videon nimessä lukee, eli siis kaksi portugalilaista Tots-pelaajaa Valioliigasta. Jotka siis on, jos olette kattonut mun Foot Champions-videon, niin Bernardo Silva sekä myös toi Ruben Dias. Ja näin mä nyt keksin, että tää on ehkä se parhain tapa saada kemistrit kuntoon. Tietääkseni, niin täällä on saada sille, että kaikilla muilla on kymppikemistri paitsi kolmella pelaajalla, koska Fernando Torresillakaan ei oo kymppikemistriä. Ja musta tulee, että mä tuun jättämään Torresin tonne laitaan, tai no en tiedä. Tää sinne oikeastaan päättää tää matsi, tai ei ehkä pelkästään tää matsi, vaan ehkä seuraat 5 matsia. Mutta mä veikkaan, että tää tulee olemaan kuitenkin tää alakerta. Ja in-game ei oikeastaan startti näitä vaihtaa näitä pelipaikkoja. Eli Silva tulee, eli Lukas Paketta lähtee kokonaan pois, ja Bernardo Silva lähtee sinne kämiksi. Ja ajetta 99 agility, 99 balance, jos muistatte. Kun tossa Fifan alussa about silloin kun oli toi RTTK, niin mullahan oli Bernardon Silvan siitä Road to the Knockout-korttia, se oli aivan mieletön, joten nyt me saadaan taas sama kortti tiimiin, patsi tietenkin parempana, mutta siis niinku klassikko pelaaja. Ja Torres näyttää hyvältä kortilta, ainoa mikä tällä nyt on huono on toi 85 balance, mutta muuten bueno kortti. Muuten bueno kortti, tupla 4 tähän ei haittaa, ja Sitten Ruben Dias vielä. Tää on parempi kortti kuin esimerkiksi Boskagli. Mutta tää päättää, seuraavat 5 matsia päättää, että tulemme oikeasti jättämään noin tiimiin. Ja ehkä huomenna tai ylihuomenna tulee videota sitten, tai huomenna varmaan tulee noista tämänpäiväisistä jutuista, mikä tuli tänään vielä noita Player Pickistä muista. Mä teen niitä vähän, mutta niitä ei tullut mitään erikoista, mutta niistäkin tulee kyllä videota, mutta huomenna vasta. Että tänään mä teen noista kolmesta pelaajasta, kaksi on ne päätähteä, eli noi Ruben Dias ja Bernardo Silva. Mun pitää muuten vaihtaa nämä pelipaikat, koska tai custom tactics, koska muuten esimerkiksi Nuno Mendes pelaa RB:tä ja taksataan hetkinen, eikö se pelaa muuten venaa, katsotaan. Mä en oikeesti tiedä, että tarviiko, pitäisikö ottaa tää press after, mä testaan nyt myöskin ihan vaan balancea ja forward run, se mä jätän kyllä, koska se on hyvä, mutta mä jätän nää kaksi. Mä jätän nää balanssille, mä testaan toimisiko se paremmin. Mutta joo, mä huomasin, että joo, nää pitää vaan vaihtaa, ei oikeastaan mitään muuta. Että katsotaan, mitä tää toimii. Jos tää toimii, niin tää kyllä näyttää loistavalta tiimiltä. Vielä kun sais, no siis seuraava upgrade näistä, jos tää on se, niin Hernandez tai sitten Sala. Et se nyt Salahin voi, siis tänne voi tulla kuka vaan Valioliigasta. Kuka vaan Valioliigasta, se on sille ihan mukava myöskin. Eli tänne voi tulla aika monta pelaajaa, et 3 off-camp pelaajaa, se kuulostaa sille aika paljolta, mut en mä usko, että 3 off-camp pelaajaa on liikaa. Mä en aika itse sanoisi, jos se on liikaa ja sitten se on, mutta testaa tosiaan 3 pelaajaa ja katsotaan miten oikein toimii pelissä. Mutta tää löysi nyt vastustajan Divari Vitosta, joten en usko, että on kauhean vaikea vastustaja. Ja olen aika oikeassa kyllä. Ja olen aika oikeassa, koska normi Lukas Moura, Kini, Ljungberg. Ainoa mikä tuolla hyvä on De Gea, Romerokin on ihan hyvä. Ja Salisu. Noin. Torres. Ja Torres laukkoja. Kyllä, heti ensimmäinen veto mitä Torresille tulee, niin se menee heti maaliin. Ensimmäinen veto, ensimmäinen maali. Ja ensimmäinen matsi. Eli kova. Juoksee. Okei, no ei. Mitä sä teet? Miksi toi flippas toi mun yksi pelaaja saakeli, vaikka mä panon vaan X:ää? Älä tee ihan oikeesti. Miten mä voin vähän niinku olla häviöillä tätä tiimiä vastaan? Emme tätä ole säällittävää. Sille. Ja Sala syöttää Torresille ja Torres laukkoa ja kiitos! Torres vetää 2-2, hyvä. Torresin toinen maali, mä en tiedä miten me taitaa tiukkaa, että joudumme niinku kaventamaan, joku toivottavasti tasoittamaan tilannetta, en tiedä, mutta tästä on hyvä jatkaa eteenpäin ja mennä sitten johtoasemaan toivottavasti. Älä tee, no, mitä mä teen? Ai, normi Aubameyang, tää on jo säälittävää, tää on jo säälittävää. Tämä on jo säälittävää. Niinku, mitä tässä tapahtuu? Ihan oikeesti.
Noin, ja noin, ja kyllä, ai että, hyvä. Mä olin hetken aika hiljaa mun tossa, mutta saatiin svetattua sieltä ja 3-3 Ruben Dias tekee maalin. Ihan liian tiukkaa, mä en ymmärrä. Jos tää taas tekee voi johtoa maalin, niin en mä oikeesti jaksa ala syötä jollekin ja Silva laukoo ja kyllä se on siellä täysin, no ei kauhean täysin tyhjä maali, mutta maali mikä maali, nättiä, hyvä, 4-3, liivaaks tää, liivaako, eikä jaksa enää, loppuko motivaatio, en tiedä, mutta kuitenkin 4-3 tilanteessa ollaan vielä ja Sala lähtee juoksee, chippaa siitä vaikka se olikin too early, oikamo, ja kyllä, ai että, 5-3, eikä se nyt oo, eiköhän tää matsi oo taputeltu tosan viimeiseen maaliin ja se on 5-3, se on voitettu. Ei kyllä voi olla kauhean iloinen ihan vaan sen takia, koska tää on liiankin tiukkaa ollut. Sä äsken sanottiin ja nyt se matsi on sitten ohi. Vaikka tää mitä yrittää, niin me ollaan ohjattu tää matsi 5-3. Nice, nättiä. Nättiä, vaikka olikin vähän liiankin tiukka, mutta ehkä mä en vaan yrittänyt sit siinä alkumatsissa totta kai. Sehän on se syy sitten. Ja ennen kuin katsotaan ihan läpällä, että mitkä oli meidän statsit. Torres 2 maalia, Cruyffi 1 maali, Salah 2 assistia, Bernardo Silva 1 maali, 1 assisti, Rudrud 1 assist. Ja katsotaan vaikka Silvan esimerkiksi niin kuin nämä pass accuracy 86. Ja sitten katsotaan vielä nopeasti ton Diasin statsit. 1 maali myös Diasilta. Ja Dias, taklauksia 4. Ja 100% tackle success rate, eli 4/4, nice. Ja kova homma. Ja muita ei kun kato, no niin Torres on tehnyt 2 maalia, joten loistavaa pelaamista kaikilta uusilta pelaajilta, varsinkin Silvalta sekä Torresilta ja Ruben Dias myöskin loistavaa puolustamista. Ehdottomasti tulen jättämään ton Torresin, Silvan sekä ton Ruben Diasin tonne mun tiimiin. Totta kai, noi oli aivan hulluja kortteja ja pakko sanoa, että oli hyviä. Ja jos tosiaan teillä on jotakin ideoita, mä en haluis ostaa tuohon mitään ihan vaan sen takia, koska mulla on tällä hetkellä full first owner tiimi ja mun mielestä on siistiä säästää sitten siihen. Tai niinku olla siinä vieläkin, koska ihan täysin full first owner, ei mikään ole ostettu, mitään ei ole mitään, kaikki on full first owner. Että näin. Mutta kertokaa tuossa alas, että mikä on teidän mielestä, kuinka hyvä tämä tiimi on teidän mielestä. Ja kertokaa totta paras ideoita sitten ihan vaan alas, vaikka en ehkä ostaiskaan niitä. Mutta kommentoikaa tähän videoon alle, että mä voin tietää, että kuinka moni tänne asti katto. Kommentoikaa tänne, että tots. Kertokaa vaan tots. Ei mitään muut kuin vaan tots. Joku hämmentyy siitä, miksi kertokaa vaan tots. Mutta kertokaa tots. Ja eikä tässä videossa ole mitään muuta. Että kiitokaa tämän videon, muistakaa paistaa tykkäistä, tätä kommentoida. Ei muuta, nähdään seuraavan videon parissa. Moikka, moi!